Moikka! Mä oon Iida ja mä halusin tehdä tämmösen pienen esittelyvideon itsestäni, kuka mä oon ja miksi mä teen tätä, mitä mä teen. Koska tosta palvelujen esittelyvideosta, jonka mä Ilostu Oy:n kanavalle tein, niin siitä ei kuitenkaan käy ilmi sen tarkemmin, että kuka minä olen ja mitä mä oikeastaan teen ja miksi mä teen. Joten siksi mä haluan nyt vähän kertoa. Eli mä asun Helsingissä ja mä oon muuttanut tänne vuonna 2011 Etelä-Pohjanmaalta heti kun mä valmistuin lukiosta. Tai oikeastaan mulla ei ollut juhliakaan vielä ollut. Mä lähdin jo huhtikuussa heti kun oli viimeiset kirjoitukset ohi, niin mä otin ja lähdin Helsinkiin kesätöihin. Ja sitten siitä elämä onkin sitten kuljettanut siihen, että mä oon opiskellut siitä asti koko ajan jotain. Ensin psykologiaa ja kasvatustieteitä avoimessa yliopistossa. Ja mä halusin psykologiksi. Ja sitten mä en päässyt psykologiaa lukemaan, niin sitten sen jälkeen mun yksi kaveri sitten sanoi mulle, että mitä jos sä haetkin tänne Suomen liikemiesten kauppaopistoon. Ja mä vähän naurahdin, että no mitä mä siellä teen. Että ei ollut mun plääneissä. Ja sitten kuitenkin mä menin sinne, niin siellä ollessani mä tajusin, että yrittäjyys on se mun juttu. Ja jotenkin taas niin kuin nyt jälkikäteen näkee, miten jokaisella asialla on oma merkityksensä. Et siellä kun mä sitten olin, niin mä keksin tämän idean, että mä haluan ruveta tuottamaan jonkinlaista apua ikäihmisille. Silloin se idea oli vielä aika raaka, mutta se ydin oli silti tiedossa. Sitten mä menin Haaga-Heliaan lukemaan liiketaloutta ja suuntauduin yrittäjyyteen ja näiden SLK-opintojen avulla sain vauhditettua niitä aika lailla. Et mulla oli koko ajan tiedossa tää, mitä mä haluan alkaa tehdä, niin mä en halunnut siellä koulussa niin viettää liikaa aikaa. Joten mä kävin reippaas parissa vuodessa sitten 3,5-vuotisen koulutuksen ja valmistuin liiketalouden tradenomiksi lokakuussa 2016. Ja sitten mä perustin heti marraskuussa tämän Ilostu Oy:n ja mä olin tehnyt opinnäytetyönkin kesän aikana. Aina töitten päätteeksi istuin vielä läppärille ja kirjoittelin aiheesta tällaisen yrityksen perustamisesta. Ja suunnittelin sitten sitä yrityksen perustamista siinä opinnäytetyössä. Se auttoi mua tosi paljon siinä alussa. Ja sitten olikin loppuvuosi 2016, olikin sitä kaikkea paperityötä. Niitä on tuolla sosiaalialalla aika paljon kaikkea, mitä sai täytellä ja sitten rekisteröityä kuntien palveluntuottajaksi. Ja sen jälkeen oikeastaan sitten kun vuosi vaihtui, niin 2017, niin tää onkin ollut aika lailla sitten eteenpäin menemistä koko ajan. Että nyt on kyllä koko ajan tapahtunut ja koko ajan tulee lisää ideoita mieleen ja koko ajan tulee myös uusia asiakkaita ja siis tää on vaan niin siistiä, että ei voi kyllä muuta sanoa. Välillä tuntuu niin, jotenkin on niin hyvä fiilis, että tuntuu, että ei ehkä muut uskokkaan, jos mä sanon, että on näin kivaa. Mut se on, kun saa tehdä siitä, mitä itse haluaa ja omilla arvoilla, niin se on oikeasti tosi palkitsevaa. Ja mun mielestä on tosi suuri rikkaus se, että ikäihmisille tulee uusia palveluja ja uusia palveluntuottajia eri koulutustaustoilla. Eli mulla itselläni ei oo hoitoalan koulutustaustaa, vaan enemmänkin mä haluan semmosen ilon ja arjen hallitsemisen ja turvallisuuden tunteen ja semmosen niin kun elämän ja ajan hallinnan kautta auttaa. Ja mä koen, että se vaikuttaa varmasti todella paljon siihen terveyteen. Mä uskon, että se iloisuus ja vaikkei aina iloisia ollakaan, eikä tarvitse pakottaa sitä, niin tavallaan se semmonen niin kun tietynlainen
asioista puhuminen ja asioiden käsitteleminen on tosi tärkeää, että monesti ei välttämättä yksinäisilläkään ihmisillä ole ketään kelle puhua, niin se seura on oikeasti tosi tärkeää. Et mun mielestä on tosi hieno juttu se, että kun on kuitenkin kotisairaanhoitoa ja sitten on kotihoidon palveluja, sitten on kotihoidon tukipalveluja, jota tämäkin Ilostu Oy-palvelu on, niin että sinne tulee koko ajan enemmän monipuolisempia palveluja ja jatkuvasti varmasti tulee senioreille helpommaksi se ja omaisille se palvelujen vertailu, että ne saataisiin jotenkin niin kuin saman nimen alle, että ihmiset tietäis miten niitä etsiä netistä ja muuta. Niin sitä omalta osaltani koitan nyt edistää tässä, että tavallaan niin kuin löytyisi niitä palveluja helpommin ikäihmisillä. Mä voisin puhua ummet ja lammet siitä, että mitä mä nyt haluan tehdä ja miksi mä haluan tehdä. Mutta mä silti koen, että teot on vahvempia kuin sanat. Ja se on tärkeämpää, että mä ryhdyn hommiin ja näytän, mitä mä aion tehdä ja haluan tehdä ja haluan saada aikaan, kuin se, että mä vaan puhun ja kerron siitä. Eli tervetuloa seuraamaan mun ja Ilostu Oy:n matkaa.